tervetuloa uuteen videoon. Ollaan just tässä päivän ekalla aterialla Burger Kingissä. Ajattelin, että mä oon käynyt Mäkkärissä yli 3 vai 4 kertaa, niin alkaa ottaa vähän vaihtelua. Käydään Burger Kingissä pitkästä aikaa. Tässä on hamppari. Ranskalaiset. Nugettei ja apple pie. Tämmönen aika pieneltä asioita vaikuttaa, mutta eikä tämä mut käytä niin vähäksi aikaa. Testataan nyt saman tien ekaa kertaa Burger Kingin apple pieta. Mä en ikinä oo ollut omenaleivonnaisten ystävä. Mä en tiedä mikä siinä on. Omenat niinku tosi hyviä, mutta leivonnaisista ei oikein sovi mun mielestä. Meikä skippaa ton tällä kertaa. Mapsin mukaan seuraava lähti vasta 15 minuutin päästä, mutta mä näköjään jäin tähän aikaisempaan jo, niin toivottavasti tää nyt on oikee. Just saavuin Himetsiin ja oon ihan sikaväsynyt tällä hetkellä. Mä viime yönä nukuin 2 tuntia. 2 tuntia unta. Nyt niinku tuossa junassa kun istun, niin siinä oikeesti hittas. Pakko nappaa joku energiajuoma tai joku vastaus, kun teet tänään enää yhtään mitään. Ei kyllä tavallaan haittaiskaan mennä hotellille, mutta mä menen vähän fiiliksen mukaan, että käyn eka tässä hotellilla. Se on ihan tässä vieressä onneksi. Välillä mulla on ollut semmosia hotelleja, että on tosi kaukana tästä mun asemasta. Sitten ei oo viittinyt tai jaksanut mennä sinne asti. Nyt jaksaa, droppaan tämän matkalaukun sinne. Ja katsotaan sitten miten siitä eteenpäin, mihin suuntaan lähdetään. Nyt on aikamoinen näkymä. En usko, että tää mun kamera nyt näyttää ihan teille, mutta oottakaa vaan hetki. Tän tien päässä näkyy Himetsi Castle. Ja se on luokitellut yhdeksi kauneimmaksi linnaksi Japanissa, mikä on tosi siistiä. Ehdottomasti mennään kattoo sitä heti kun saadaan tämän matkalaukun pois. Ihan sikasiisti tulla tosta juna-asemalta. Eka se mitä sä näet on toi, vaikka se on selkeästi kaukaana. Se näkyy noin kaukaa, kun se on niin iso ja hieno. Ja ai että, hei, mun kamera ei näyttänyt, kun se valotus oli niin paha, mutta tosi hieno nähtävyys. Ihan kuin olisi Suomessa kirpputorilla. Samanlainen meininki. Siis japanilaiset on niin jänniä, koska Japanissa puhutaan yhden siitä, kuinka siistejä ja hygienisiä japanilaiset on. Mutta mä en oo nähnyt kertaakaan kenenkään japanilaisen miehen julkisen vessakäynnin jälkeen pesevän käsiä saippualla. Ne pesee aina sillai, niinku huuhtelee niiden sormenpäät. Hei, ne on sillai, nyt mä oon done. Pakko korjata kans hiuksia, kun nää on niin istuneen näköiset pikkuhiljaa. Mut joo, ihan sikanäästi, ihan sika outoa, että japanilaiset ei pese käsiä. En sit tiedä peseekö naiset, mutta kun mä käyn miesten vessossa, niin mä en näe ikin kenenkään pesevän käsiä. Aika siisti tämmönen pikku marketti tässä. Meidän pitäisi löytää se energiajuoma jostain, kun tuntuu siltä, että mä vaan kävelen vaan ja en ime yhtään tietoa tai mitään, kun mä oon puoliksi niin väsynyt. Toinen asia kanssa, mitä mä haluin löytää tämän reissun aikana, on suomalaisia. Mä en ole vielä kertaakaan kuullut suomen kieltä, en ole nähnyt suomalaisia, en ole puhunut suomalaisille kertaakaan. Niin se on mun tavoite, että mä jossain vaiheessa täällä ollessa tapaan random suomalaisia. Se olisi hauskaa. Katsotaan, löytyykö tosta kojusta tai tosta automaatista. Energy drink, välillä niissä on. Tossa olisi Zone Energy. 150 milligrammaa kofeiiniä. Toi voisi olla testiin. Menee setelit, niin napataan tää tästä. Boom. Got big bucks. Take my money. Let's see. Näyttää ihan hyvältä itse asiassa. Mä itse asiassa on ite jopa energiajuomaheitteri. Kyllä mä silloin tällöin, kun on tosi väsynyt, niin kyllä niin silloin tällöin voi ottaa. Mut sit taas jos sä päivittäin otat tämmösen ja sun päivä alkaa sillä, sä et pysty tehdä mitään, sä et pysty nousta aamulla ilman kofeiinia, sä et voi käydä salilla ilman kofeiinia, niin tommoset jutut miksi sä et vaan keskity siihen terveellisiin elämäntapoihin sen sijaan, että sä juot kofeiinia päivittäin. Mut nytten laitetaan tää testiin. Hyvä suhina tuli. Vahva tuoksu. Vähän ehkä Red Bullin tuoksu. Ihan hitusen. Red Bullin muistuttaa ihan pikkuriikkisen Red Bulliin. Mutta oikeesti hyvä. Mun lemppari energiajuoma tähän mennessä, mitä mä oon juonut mun elämässä, on Cosmic Vibe
celsiukselta. Ihan sika hyvää. Tää muistuttaa vähän sitä niinku sen ja Red Bullin sekoitusta. Aika hyvää. Juu, itse asiassa tää loppuun, niin saa kunnon kofeiinipiikki. Meillä on nyt päätös tässä edessä. Mä en tiennyt, että täällä on tämmönen eventti. Ja tässä on nyt illalla joku valoshow, joku valoeventti. Tässä näkyy tämmönen ilmoitus. Niin mä voin vaihtoehtoisesti mennä nyt tänne tai illalla 18.30. Ja mä oon melko varma, että toi näyttää niinku ihan sikasiiset illalla. Niin mä oon melko varma, että se on parempi vaihtoehto ja se maksaakin saman verran. Niin, kyllä se on varmaan pakko tulla illalla. Niin kuin se on vaan, koska mä oon nähnyt myös näitä linnoja jo niin paljon päivässä aikaan. Niin nyt toi ilta näyttää niin siisiltä. Se on varmasti ihan erilainen, niin keksitään jotain muuta tekemistä. Mutta mitä mä oikein tekisin? Mulla ei ollut mitään suunnitelmia. Konnichiwa. One, yeah. At our brewery, we made from 1 to 6 beer. Okei. Pistän tekee itse alkoholia, miten oluet. Ja no, mä en juo alkoholia. Niin musta tää on vähän väärä paikka tulla, mutta ei se ole siitä alkoholista, vaan siitä, että mä saan töitä tehtyä. Tämmöisessä tilanteessa, kun on tämmöisessä paikassa, missä alkoholi on niinku se pääjuttu, niin on vähän niinku harmillista, että ei juo alkoholia. Mutta tiedättekö, mikä on vielä harmillisempaa? Pilaa oma terveys alkoholilla. Boom. Motivaatio moment. Mä olin tottunut siihen, että tosi monissa paikoissa kukaan ei niinku osaa englantia. Niin täällä nämä kaikki tyyli osaa englantia. Tämä on tosi yllättävää. Mun vesikin tulee tämän perään. Thank you. Niin nämä kaikki osaa englantia täällä. Niin sit on kysyä, että haluatko jotain muuta juotavaa. Mä oon jollain misu. Mut se osaa englantia, niin mä sanoa vaan water. Mut se on hyvä treeni joka tapauksessa, että vaikka mä niin kun puhunkin tosi huonoa japania, niin ainoa tapa, mitä mä opin ja puhun parempaa japania, on treenaamalla sitä niinku ihan kaikkien kanssa. Sanomalla niinku ihan perussanoja, niin kuin joku misuki. Ihan perusjuttu, että sanoo vaan ton sanan. Ja mun näyttää tää ennen kuin mä isken siihen kiinni. Iskin jo vähäsen, mutta ihan hyvän näköinen ateria. Otetaan Snapchattiinkin vielä kuva. Snapchat influencer wannabe. Jos haluatte nähdä mun snappikontsaa, niin se on mun Snapissa Fabia Ronkainen. Tulee tosi matalan kynnyksen kontsaan sinne, mutta maailmaisen täällä silloin tällöin sen, niin tosi moni teistä on lisännyt. Sain hyvin käyttyä aikaa 2,5 tuntia ja videonkin sain valmiiksi, mikä on aina hyvä juttu. Meikään suuntaan hotellille hakemaan mun hupparin, koska täällä on yhtäkkiä ihan sikaviileä. Niin nyt on ollut varmaan viikon tai 2 ajan niin tosi helteistä, mutta yhtäkkiä niin tosi kylmä päivä, niin pakko hakea huppari. Ja mä sit suuntaan illalla sinne Himeji Castlen eventtiin, mikä vaikutti ihan siistiltä nähtävyydeltä. Ja tässä on nyt välissä semmonen 2 tuntia aikaa, että hotelli on ihan lähellä, menee joku 10 minuuttia sinne. Hotellilta menee sinne linnaan varmaan 20 minuuttia, 15 ehkä, niin ei oikein kiire mihinkään, aika rento aikataulu nyt ennen sitä linnaan menoa. Huone näyttää 862. Nice. Melkein voisin ottaa heti unet. Siis mua on väsyt tehnyt kahvilassa yhdessä kohtaa, niin joisin mun tän loppuun. Niin nyt on semi-energinen fiilis, mutta veikkaan, että tunnin päästä ei enää oo, jos sen juo jopa toista. Mä olin viimeksi kanssa kapselihotellissa 2 yötä, niin musta tuntuu, että 2 yötä oli se optimaalinen määrä. Sitä enempää mä en ehkä jaksa tai viiti olla. Se riippuu vähän niinku fiiliksestäkin. Mutta puran vähän mun kamoja. Ja sit lähdetään takas pihalle. Sain alattua vähän omia akkuja ja samalla suunniteltua tätä iltaa. Suunnataan suoraan tonne Himeji Castleen. Ja sen jälkeen ehdottomasti haluan käydä syömässä. Kello on nyt jo 6. Ja 6:30 alkoi se valoshow. Kello on jo noin paljon. 6:30 alkoi valoshow tuolla linnassa, niin päästään kattoo sitä. Ja aurinkokin laskee tässä kohta puolin. Taitaa aloittanut jo laskunsa. Jos ollaan rehellisiä, niin kohta on ihan pimeetä. Päästään kattoo valoshowta. Sen jälkeen, kun alkaa tuolla linnassa, mä haluan käydä syömässä ehdottomasti, kun alkaa olla pikkuinen nälkä jo. Ja jos mulla on energiaa, mä en tiedä onko, kun mä oon nukkunut niin vähän ja tossa niin väsyttikin jo monta kertaa tämän päivän aikana. Mutta jos on energiaa, niin käydään katsoa vähän Himejin yöelämää sen jälkeen.
Kello on nyt 18.29. Mä en tiedä tapahtuuko nyt minuutin sisällä jotain, mutta kohta se selviää. Näettekö siinä syttyi valot tuonne linnaan? Oliks tää se? Mä en tiedä mitä mä odotin, mutta tää ei kyllä nyt täyttänyt mun odotuksia, jos ollaan rehellisiä. Tajusin tässä kävellessä, että täällä päin on jotain valoja. Täältä tulee tämmöstä pilottivaloa, niin ehkä se show on oikeesti täällä. Mennään kattoo. Tässä on nyt eventtinä Himesi Castle Night Event Admission Ticket. Mulla ei ole mitään tietoa mikä toi on. Mä en halus maksaa tätä, et huomenna sisäkäänti tonne linnaan, mutta kai menetään vaan kerran. Se oli joku 4 euroa, jo 600 jeniä. On tyyliin just alle 4 euroa. Konnichiwa. Hai, irashaimase. Quitsukete, douzo. Arigatou. Nää Ninjalla on nykyään valomiekat, that's crazy. Valomiekka on vähän vaan huono Ninjalla, kun Ninjahan on semmonen sneaky. Niin kun viet valomiekan esiin, niin kaikki tietää, että sä oot läsnä. Voisin kuunnella koko loppuillaan, mutta mä oon melko varma, että tää menee 8 kiinni, niin jatketaan matkaa. Mä olin samurain kanssa kuvan. Mä tajusin, että mä olin niinku thumbnailia vai. Mä tajusin, että ainoa poseeraus, minkä mä tehdä on tyyli front double biceps. Niin oli kokattu oh my days. Katsotaan mitä mä käytän thumbnailissa sitten, mutta täältä saa aika hyviä thumbnailia, niin kun täällä on niin hyvät valot. Niin toi valotus ja noi kuvat näyttää aika hyviltä. Pääseekö tänne linnaan? Ei pääse, damn. Oli aika hauska ja siisti. Mä tykkäsin niistä ninjoista, niistä samuraista, molemmista. Oli niinku hyvä lisä siihen. Ja itse sen lisäksi oli niinku flyygelikin, jota porukka kävi soittamassa. Ne oli aika siistiä ja hieno. Niinku, ne valot oli niinku nätit ylipäätään. Niinku korosti tavallaan puistoa ja sitä linnaa mun mielestä tosi hyvin. Et ehdottomasti olin onnekas, kun satuin just Himetsiin oikeaan aikaan sattumalta. Mut meikän pitää vaan nyt päättää, että tuunko mä huomenna tänne uudestaan. Että mä pääsen tonne Himetsilinnan sisälle. No, pitää katsoa. Mennään vähän huomenna fiiliksen mukaan. Tuolla päin on meikän hotelli. Tuolla päin. No tuolla päin. Ei näytä olevan yhtään mitään. Mutta tuolla hotellilla päin oli kauheasti niin kuin paikkoja, ravintoloja. Siinä on kanssa se juna-asema. Niin tuntuu, että se on niin kuin se oikea suunta. Mutta tavallaan mä haluaisin mennä siihen alueelle, kun siitä on niin helppo tutkia valmiiksi, kun se on siinä hotellin alueella. Mut jos siinä on eniten niitä ravintoloita, niin tavallaan se on loogisin just olla siinä, että löytää helposti jonkun ruuan.
Mä haluais katsoa Googlesta. Mä tykkään enemmän niinku kävellä ja törmätä johonkin ruokapaikkaan. On niinku chillimpää mun mielestä. Siinä ois intialaista. Ja saatavilla. Butter chicken curry 1000 jeniä, eli joku 6 €. Jos siihen ottaa 2 naanleipää, niin sit se ois 10. Pitäisikö vaan ottaa tästä? Mä en oo syönyt intialaista pitkään aikaa. Mä otan tästä. Mä otin 2 naanleipää. Katsotaan kuin isoja nää on. Oh my days, tää on mun pään kokoinen. Mitä ihmettä. Mä nyt chicken curry, niin chicken curry on niinku... Näyttää ihan sika hyvältä. Siis tää naanleipä näyttää niin hyvältä. Pakko ottaa vielä kuva tästä erikseen. Testaa aika tätä naanleipää, nimittäin tää näyttää ihan taivaalliselta. Oh, tää on kuumaa. Testataan nyt curryn kanssa. Mä otin normaalin spicin, niin mun pitäis kyllä pystyä kestämään tätä. Just sopivan tulista. Musta tuntuu, että jos mä otan vähän tulisemman, niin mä en ois kestänyt sitä. Ja sitä kevyempi olisi ollut vähän liian kevyt. Tää oli oikeesti niin hyvä ateria. Jotenkin niinku hittas. Musta tuntuu, että se auttoi isosti kans se, että tää on niinku ihan erilaista, mitä mä nyt oon syönyt Japanissa. Kun mä oon syönyt niin tavallaan samanlaisia ruokia tähän mennessä, niin tää nyt erosi niistä huomattavasti. Että oli hyvää. Thank you. Thank you, arigatou. You're so really good, really good. Mä nyt oon hetken ajan täällä kävellyt ja tuntuu, että ei oo niinku minkäänlaista yöelämää. Varmaan johtuu ihan vaan siitä, että kello on tällä hetkellä 8:20, niin sen takia ei oo yöelämää, koska ei täällä oo vielä niinku mitään tapahtumassa. Mä yritän valvoa vähän pidempään, mutta mä oon oikeesti tosi väsynyt pikkuhiljaa. Niin kun alkaa hittaamaan, niin katsotaan kuinka paljon staminaa meikällä. Nyt aiheessa toiseen, niin tosi tavallaan ehkä stressaava. Mä en tiedä, onko aistavakaan oikein. Se on ehkä semmonen mietityttävä. Niin niiden 3 kombo, mutta enimmäkseen niin mietityttävä asia, että mä nyt tänään menee julkiseksi puolen tunnin päästä toi video, että miksi mä muutin Japaniin, ja siinä videolla mä puhun tavallaan just niistä asioista ja niistä syistä, miksi mä muutin Japaniin. Ehkä isoin syy on ollut se, tai ei ehkä, vaan isoin syy on ollut just se, että on tuntunut itsensä epäonnistuneeksi. Niin kuin ihan vaan yleisellä tasolla myös. Ja sen takia halusi lähteä Japaniin, ja tavallaan just sen myöntäminen jollain videolla on niin kuin mietityttänyt nyt tosi paljon. Toi video on niin kuin ollut 5 päivää nyt valmiina. YouTubessa se on vaan istunut siinä valmiina. Ja alun perin se on ollut niin kuin kuukauden jo valmiina. Mä kuvasin sen niin kauan sitten, kun mä olin kuvaa sen uudestaan. Eli mä olin kuvaa sen vielä uudestaan, koska mä olin silloinkaan tyytyväinen siihen. Nyt mä oon ihan tyytyväinen siihen. Mutta tavallaan tuntuu, että mä voin sanoa ne asiat paremmin ja ne asiat mietityttää yhä. Ei tavallaan halua just myöntää sitä, että tuntuu niin epäonnistuneelta elämässä. Niin se niin kuin mietityttää tosi paljon, tekisi vaan mieli olla julkaisematta sitä videoa. Mutta mä nyt yritän vaan, tai siis niin kuin mä oon koko päivän miettinyt tuolla samaa. Mä oon koko päivän halunnut niin kuin mun päässä, aina kun me lähestytään sitä H-hetkeä, eli ihan kohta, niin mun tekee mieli enemmän olla julkaisematta sitä videoa. Mutta mä vaan nyt annan sen mennä julkiseksi, annan vaan olla, se menee itsekseen julkiseksi 34 minuutin päästä ja niin. Ei pidä liikaa miettiä, mutta se on niinku oikeasti vaikeeta. Ihan minkä tahansa asian niinku suhteen myöntää, että on epäonnistunut, mutta varsinkin kun tuntuu niin epäonnistuneelta kaiken suhteen, niin sen myöntäminen on jotenkin tosi haastavaa. Mut joo, katsotaan. Ehkä niinku musta just tuntuu, että jos sen myöntää, niin se fiilis helpottaa, mutta katsotaan mikä fiilis sit, kun se video on mennyt julkiseksi. Mutta meikä nyt niinku suuntaa tonne huoneisiin. Se on ihan tossa toi ovi, niin en voi ottaa tätä kameraa mukaan, kun pidän ihan varmasti porukkaa jo nukkumassa. Niin hyvää yötä ja me nähdään huomenna aamulla uusien kujeiden kanssa. Let's go. Hyvää huomenta. Nyt tuntuu kyllä hyvältä, kun nukuin hyvin ja nukuin aika pitkään sen lisäksi. Booking.comissa on kyllä aika tarkat arvostelut joka kerta. Jos on vähän huonompi paikka tai ei niin tykätty paikka, se kyllä lukee siellä arvosteluissa. Ja jos on tosi tykätty paikka ja tosi hyvä paikka, niin sekin lukee siellä. Ja toi paikka on saanut niinku
8,9, niin ehdottomasti on ollut rahalle vasteetta mun mielestä. Aika niinku tarkka arvostelu niinku yleisellä tasolla. Tuli jonottaa tämmöseen raamen paikkaa. Tuoksui ihan sika hyvälle Köblin ohi. Ja se on pitkä jono, niin on 2 aika hyvää merkkiä. Niin mä nyt tsekkaan vähän kauan tää, kuinka nopeasti tää jono liikkuu, koska ei huvita mitään puoli tuntia pidempään odottaa. Mutta meikä tilasi tosiaan tossa jo jonossa, niin tuli heti kun mä pääsin istumaan. Ihan kätevä. Mä en tiedä mistä on näin suosittu, onko se joku syy, vai onko se vaan sen takia, kun se tuoksui niin hyvältä, kun käveli ohi. Vaikea sanoa. Näyttää aika perusraamenilta. Näyttää hyvältä, mutta niinku perusraamenilta. Sillä aikaa kun tää jäähtyy, niin voidaan avata uusimman YouTube-videon kommentit. Sen video, mikä stressasi mua eilen, tai mietitytti eilen julkaista. Mä aina oon tehnyt aamuisin sillä lailla, kun mä nousen ja lähden liikkeelle, niin kattonut vähän näitä kommentteja. Kun mä tosiaan julkaisen ne videot täällä kello 11 aikaa, mutta Suomen aikaa ne menee julkiseksi kello 16. Ei oikein pysty lukemaan kommentteja, kun mä menen just nukkumaan, kun ne videot menee julkisiksi. Tää on myös hyvä kommentti, että just en puhu tavallaan itsestäni, minkä mä tiedän. Mä en niinku ikinä tykkää puhua itsestäni. Sehän se onkin. Ja ainoa kerta, kun mä yritän puhua itsestäni, on silloin, jos mä alan tapailee uutta ihmistä, koska silloin se tulee taas jälleen kerran esille, kun se uusi ihminen on sillä lailla, sä et ikinä puhu itsestä, mä en tiedä susta mitään. Ja silloin mä yritän ja pyrin siihen. Nyt kun se juttu vaikka loppuu tai siirtyy seuraavaan tai ei oo mitään, niin sitten se niinku loppuu tavallaan se itsestään puhumisen yrittäminen. Niin se on ollut iso ongelma. Mä en tiedä mistä se johtuu. Varmaan just, että ei tavallaan tunnu, että ketään kiinnostaa oma itsensä. Et kans osittain, että suurin osa kenelle kertoo itsestään, niin ihmeet yleensä lähtee sun elämästä jossain vaiheessa, niin ei silloin loppujen lopuksi väliä, minkälaisen surutarinan niille kerrot. Ei niiden mielipide susta muutu, koska jokainen luo oman mielipiteen susta jo niiden päässä. Ja vaikka kertoisit minkälaisen tarinan itsestäsi tai vaikka mitä sun elämästä, niin ei loppujen lopuksi muuta sitä mielipidettä, millä tavalla ne näkee sut. Ainakaan mun mielestä. Mut se on joku asia, tai se on yksi asia, mitä mä työstän. Tai enemmänkin työstän sillä jaksollisesti. Välillä se vaan jää ja unohtuu. Oli kyllä aika hyvä raameni. Mä en ite oo niin kuin liemien ystävä, niin kuin sen liemen ystävä niin sanotusti. Yleensä se on vaan vettä ja öljyä, mutta nyt mä niin kuin join sen ihan kokonaan. Niin kuin lientä myöten vedin koko raamenin. Ne mun mielestä puhuu jo puolestaan, että ainoa mikä tuli paha mieli siitä, kun mä istuin siellä ja join vettä mun ateriaan lopuksi vielä, niin ne hääs mut siitä. Ne oli sellainen, että joo, täällä ei voi hengaa. En tiedä mitä se sanoi, jotain japaniksi, mutta se oli sellainen, että pitää lähteä vetämään, niin ok, pitää lähteä. Siitä tuli semmoinen paha mieli, mutta se ruoka oli niin oikeasti hyvää, ettei mitään valittamista sen suhteen. Siellä pääsee pitämään massiivista käärmettä. Siellä on kaikki eläimiä. Mutta ihan vaan sen perusteella, mitä mä oon nähnyt tähän mennessä, miten eläimiä kohdellaan Japanissa, niin tohon ei kannata mennä. Niinku, no niinku eläimet on niin kauniita ja hienoja oikeesti nähdä. Mutta se on niinku niin surullista. Tossa on niinku joku hiirihäkki. Niinku, miksi tossa häkissä on joku 10 hiirtä? Ja miettikää, jos ne on täällä häkeessä tollain, niin miten niitä kohdellaan sitten jossain, tiedätkö, missä ihmiset ei näe niitä. Korppikotka on crazy. Mä en ole ikinä nähnyt korppikotkaa, mutta on niin sad. Ei korppikotkan kuulu olla sidottuna tommoseen aitaan. Täällä taas sama paikka kuin eilen. Mennään vaikka samaan reittiin, niin nähdään vähän. Eroako tää paljon päivällä ja illalla. Ei oo pianonsoittaja tällä kertaa. Kasuaalia, vandalismia.
On muuten pimeätä. Muistuttaa vähän Infinity Castle. Let's go, ollaan huipulla. Ja täällä on oikeesti aika kylmä. Pakko myöntää. Tästä ikkunasta on hyvät maisemat, kun mä pääsen ikkunalle. On kyllä ihan sikana porukka. Mä tänne suunnittelin tuloa, niin en mä tiedä, että tulo oli ihan täynnä. Jos mä olisin tiennyt, niin mä olisin tullut vain 12, niin ei olisi ollut yli ketään. Täällä voisi viettää aikaakin, jos ei olisi näin paljon porukkaa, mutta pakko kyllä lähteä alaspäin, niin pääsee poiskin täältä jossain vaiheessa. Pääsin salasreittiä alas. Let's go, tää meni kiinni. Niin mä pääsen suoraan alas ilman jonoa. Mä oon legit eka. Ai. Tuntuupa hyvältä saada kengät jalkaan, kun jalat on pikkuhiljaa ihan jäässä, kun täällä oikeesti siis ihan sikakylmä täällä. Siinä on kukkivia cherry blossomeita, let's go! Miksikö ne kukkii just tässä? Onks tää kun tähän paistaa aurinko koko ajan ja tää on ylempänä? Kun taas tuon linnan ympärillä se on alempana ja aurinko ei paista siihen niin hyvin. Vai hoidetaanko niitä tästä tosi hyvin? Oho, jos oli pidempi. Sai keskiverto. Sai neljä kertaa enemmän palkkaa kuin oli, jos oli lyhyt. Tiesittekö, että tilastollisesti nykyäänkin saa enemmän palkkaa, jos on pidempi? Ainakin miesten puolella. En tiedä miten naisilla on. Löysin tieni ulos linnasta. Oli niin kuin vörtti käydä nyt myös päivällä. Mä mietin sitä pitkään, että onko se oikeasti vörtti, kun mä kävin just heidän illalla siellä. Mutta tällä kertaa pääsin sisälle, niin kyllä se ehdottomasti oli. Ja tavallaan tää Himeji, täällä nyt ei ole kauheasti mitään tekemistä tai nähtävää tämän lisäksi. Niin jos mä tekin uudestaan tän, niin mä tekisin sillai, että mä menisin just, niin kuin mä meninkin Kobesta tänne. Mutta sen sijaan mä menisin tänne. Menisin Kobesta vaikka just Hiroshimaan, mikä on just sinne päin, minne mä oon menossa. Niin kuin Länsi-Japaniin. Pysähtyisin tässä matkalla. Tää on niin lähellä juna-asemaa. Tulisin tähän linnaan. Ja menisin takaisin juna-asemalle ja jatkaisin mun määränpään. Se olisi niin kuin tosi hyvä tavallaan pysähys. Niin kuin ei täällä just ole mitään muuta nähtävää. Mutta mä tulisin ehdottomasti katsoa tätä linnaa tollain niin kuin päiväpysähdyksellä. You wanna be my best friend? Yes. Best of friends. Best of friends. Riku. Niku. Yo. Fabian. Mä sain uuden parhaan kaverin. Best of friendo. Siis se naanleipä oli kyllä niin taivaallista. Mun on pakko hakea sitä naanleipää. Ihan vaan sitä leipää. Niin kuin, se oli niin hyvää. Mä otan nyt tästä marketilta jotain nam-namia. Siinä olisi omena. Mä oon aina miettinyt elokuvissa, kun niitä omenat, mitkä on dipattu jonkin sokeriin tai johonkin kinuskiin. Ja kyllä on näyttää aina niin hyviä, että mä en usko, että on oikeesti niin hyviä, mitä ne näyttää. Noikin näyttää aika hyviltä, mut tuossa olisi kebappia. Kebappiakin teki mieli yhdessä vaiheessa. Otsumami kebab. Kebappi on aika harvinaista täällä. Mä en tiedä näyttääkö sitä kyllä kauhean houkuttelevalta. Meidän pitäisikö ottaa tämmönen. Tää on orange flavor. Orange flavored omena vissiin. Which is the best one? Best. Which is best flavor? Oishii. Oishii. This red one. I'll take this one. Mä otin omenan makuun dipatun omenan vissiin, jos oikein ymmärsin. Se orange siis kuulosti, appelsiini kuulosti ihan hyvältä, mutta appelsiini ja omena voi olla vähän huono yhdistelmä, niin sen takia mä en ottanut sitä. Niin mä otin tän. Tää maksoi 600 yeniä, mikä on 4 €, ihan sikakallis, mut kaikkea pitää testaa. Konnichiwa, can I get 10 chicken? 10 chicken. Nyt on kanat messissä, oli ihan hauska, kun siinä oli yli koko perhe tekemässä kanaa, niin kuin äiti ja sen tyttäret. Ihan cool. Nyt suuntaan hakemaan leipää. Toivottavasti se kana pysyy vaan lämpimänä.
tonne hotellille asti. Can I get 2 of these? 2. Yep. That's it. Plain. Yeah, to go. Okay. Yep. Thank you. Ne loksuu hyville nää naaleivät. Nyt suunnataan hotellille pikapikää. En tiedä kanoista onko nää lämpimiä, mutta ei se mitään. Nää ainakin on lämpimiä. Nyt testiin green teatä. Mä tajusin, että aina jos mä ostan juoman, mä ostan kokiksen. Mä voin juo kokista Suomessakin. Se ei oo vaikea löytää Suomesta. Niin nyt on aika testata jotain muuta. Tää leipä siis oli niin hyvää viimeksi. Onks tää yhtä iso? On. On yhtä iso. Let's go. Katsotaas. Nää kananmunat on kyllä aika pieniä. Niin mä ihmettelinkin miten ne oli niin halpoja. 100 jeniä kappale, eli joku 60 senttiä kappale, mutta tää selittää sen, mutta on nää silti hyviä. Vähän kyllä pettynyt, kun on niin vetisiä, kun on istunut tuolla pussissa omissa rasvoissaan. Testataan nyt tää omena sokeritettu juttu. Mikä sen nimi on? Se näyttää elokuvissa niin hyvältä, mutta mä en tiedä miltä tää oikeesti maistuu. Vähän kivikuva. Miten me puren tähän, kun tää on kivikuva? Pitää palata kohta asiaan, kun on nuollut tätä hetken aina, että toi pehmenee vähän tuohon omenaan käsiksi. Otetaan kohta tässä hyvän ystäväni Timon kanssa solo-levelingiä. On kyllä tosi kiva, vaikka ollaan eri puolilla maailmaa, niin pystyy silti pitämään yhteyttä ja katsomaan yhdessä solo-levelingiä. Siis on ollut ihan sika hyvä sarja. Kommentoikaa alas, jos olette kattonut sitä, tai jos katsotte animea ylipäätään. Mä en ajatellut, että olisi niinku tikkari, minkä pitäisi nuolla niin päin tuohon omenaan, mutta nyt ollaan omenan kohdalla. Näyttää vähän huonolta tää omena. Kyllä niinku tuntuu ihan freshiltä, mutta mä en oo ihan 100% varma siitä. Tää on pettymys. Mä olisin toivonut, että on enemmän semmonen kinuskimainen. Niinku elokuvissa on kanssa niitä kinuskiomenia. Niin siinä se omena, kun se ulkokuori on pehmeä, niin siinä pystyy oikeesti purrakkiin. Tai siis niin. Mä oon nyt vaan nuollut tätä puoli tuntia, nyt mä vasta päänen tähän omenaan. Monesti unohtuu se, että lepääminen myös henkisesti on yhtä tärkeää, jos ei jopa tärkeämpää kuin fyysisesti. Ja nyt mä sain levättyä vihdoin. Niin kuin mä sain vaan tässä, juttelin kaverin kanssa, katoin YouTubea, en oikeastaan tehnyt mitään, vähän suunnittelin kanssa seuraavaa matkakohdetta, koska valitettavasti noi matkasuunnitelmat ei tee itseään. Mutta meikä nytten, kello on 9:30, niin mä vaan lopetan tämän videon tähän. Mä en ole tehnyt oikein mitään mainitsemisen arvoista, niin ei tässä enää illalla nyt jaksa lähteä yhtään mihinkään, kun huomennakin on aikainen herätys. Niin mä lopetan tämän videon tähän. Uskokaa itteenne, niin voit saavuttaa ihan mitä vaan. Let's go!